Tulkaa tänne, niin mäkin kuulen, mitä te puhutte. Sarjanna, tulkaa tänne, niin mäkin kuulen, mitä te puhutte. Nämä on nauhalle. No sekin. Kuulee kommentit sieltä sitten. Hyvä. Hieno top. Oi. Aika vähän, aika vähän. Mitä? Että aika pieni kuitenkin. Joo, niinpä. Hyvä. Hienoa. Ja on selvästi semmoista tunnetta. Niin on. Mikä se paikki oli? Se oli jotain. Niin. En mäkään. Ai niin, tässä on maasta tää luoksettu. Kyllä. Sekin on outoa, miksi se on Niin on. alokkaassa istumisessa tai tässä sitten kaikissa muissa luokissa maasta. En oikein ymmärrä. Se oli Hyvä. Niin, lämmityksen paikka. Se vinkkuu. Selvä. Selvä. Hyvä. Hienoa. Sika hienoa. Hyvä. Hienoa. Joo, se oli kympinarvoinen suoritus. Hyvä. Mä saan joko niitä esteitä. Jep. Sekin mun esteeni ovat. Hienoa. Hyvä. Nyt näitä esteitä. Saa heittää.
Hyvä. Hyvin. Tosi hienoa. Ihan sikaa makea. Mulla on vähän hiki, tuoksu joutuu ajaa. Niin. Jep. Hienoa! Hyvä! Kun tuotaan semmoista on sitä totteluasutta, että se olisi voinut valottua kierroa. Niin. Jep. Jep. No, mutta siitä lähtee ääntä, kun se tekee sen, niin minä otan tästä 1 000 000 pistettä. No niin, hyvä. Hyvin! Se on saanut monesta muusta. Tainoihan nyt kyllä ykkösen yrittää pisteet, mutta ykköstähän ei lähde hakemaankaan täältä. Kaikilla tuli pisteet, niin se on tosi Niin, hyvä. jep, niin on. Äänenkäytöstä. No No tässä se saisi lähteä. Ei noissa liikkeessä. niin, jep, jep, niin, Just näin. jep, Kyllä, nimenomaan. Ei liikkeistä. Niin. Siinä pitäisi huomella kortuva. Se ei kuule. niin, niin. Hyvin. Hyvä Lumsi! Hienosti.